Exoplaneettoja, eli jotain muuta tähteä kuin aurinkoa kiertäviä planeettoja, voidaan havaita pääasiassa kolmella tavalla, joista ensimmäinen on yksinkertaisesti mitata hyvin tarkasti tähden sijaintia. Planeetta heiluttaa tähteä, koska itse asiassa ne kiertävät yhteisen massakeskipisteen ympärillä, ja siten tämän heilumisen tutkimisen avulla voidaan planeetta saada paljastettua. Tähden liikkeet voidaan havaita joko siitä, että tähden sijainti muuttuu hieman muiden tähtien suhteen koko ajan, se siis viipottaa sivusuunnassa. Liike meistä poispäin ja kohti meitä taas paljastuu tähden valon spektriä tutkimalla. Spektriviivat siirtyvät välillä punaisen, välillä sinisen suuntaan. Tämä Proxima Centauria mahdollisesti kiertävä planeetta on löydetty todennäköisesti juuri tällä menetelmällä, sillä Euroopan eteläisen observatorion La Sillassa Chilessä olevalla kaukoputkella on erittäin hyvin tähtien spektriä havaitseva laite nimeltä HARPS. Toinen tapa on havaita tähden peittoja, eli mitata tarkasti tähden kirkkautta ja äkätä siinä pieniä kirkkauden vähentymisiä. Kun näitä seurataan tarpeeksi tarkasti ja tarpeeksi pitkään, voidaan planeetan koko ja kiertoaika laskea tässäkin tapauksessa. Kolmas tapa on katsoa suoraan kaukoputkella eksoplaneetta. Perinteisesti tämä on ollut hyvin vaikeaa, koska keskustähti on niin kirkas, että se peittää valollaan sitä kiertävät planeetat alleen, mutta nykyisin kaukoputket ovat sen verran hyviä ja niiden kamerat ovat niin mainioita, että suoraan näkeminen myös onnistuu. Ja lisäksi on vielä eksoottisempiakin tapoja, kuten gravitaatiolinssit tai valon polarisaation tutkiminen, mutta nämä edellä olevat kolme tapaa ovat kaikkein tärkeimmät, ja toistaiseksi niillä on löydetty kaikkein eniten eksoplaneettoja. Ja mitä parempia ovat havaintolaitteet, sitä paremmiksi ovat tulleet myös eksoplaneettahavainnot, ja niitä on löytynyt yhä enemmän ja enemmän, ja näyttää siltä, että ne ovat itse asiassa hyvinkin tavallisia otuksia ympäri linnunrataamme todennäköisesti kaikkialla maailmankaikkeudessa. On kuitenkin aika epätodennäköistä, että Proxima Centauria lähempää löytyy eksoplaneettaa, yksinkertaisesti siksi, että Proxima Centauri on meitä lähin tähti.